Terve hyvät katsot, mä tässä vähän hakkailin ennen videota. Mä en saa näitä, eli näitä pitää antaa mun kaverille, mutta pum, pum, pum. Okay. Niin, Big Lock. Se on, mä aioin vähän esitellä näitä blokkeja. Niin, mä näytän mikä on niinku pienimpiä lukkoja ja mikä on suuria lukkoja. Ainakin, odotan. Tämä on keskikokoinen. Ja mulla on niitä jo. Nämä on pieniä lukkoja, siis ihan superpieniä. Ja sitten Hyge, mitä minulla ei ole vielä, mutta näytän sen kaupasta. Odo. Hyge Block maksaa 500 kemiä kaupassa ja Volt Block eli maailmanlukko maksaa kaupassa 2000 kemiä. Eli mulla on yksi maailmanlukko, mutta se on mun maassa. Voin jossain kohtaa näyttää. Niin. Tässä on niitä lukkoja. Mä ajattelin näyttää vähän lukkoja. Ja mä nyt näytän, kuinka paljon nää suojaa sun kivaa maatas. Ainakin Big Lock. Big Lock. Suojaa sun maatas. Oho. Vähän ilmempaa. No. Sun maatas näin ison jutun. Ja taas sitten pikkulukko, eli Small Lock, vetää näin pienen blokin. Mut kattokaa, kun jos joku ei tiedä. Jos sä vaikka teet tämmöteen ja haluat tehdä paremmin, niin menet tähän lukkoon ja painat, anteeksi, väärin. Painat ignore empty air ja siis sä painat reapply blocks, niin se niinku vähän ottaa sun blokit niinku suojaa, että ja jos sä haluat, että muut pystyy rikkoa, sä laitat alava unune to build päälle ja nyt ne pystyy rikkoa kuka vain ihminen ja tietenkin minä. Niin kuka vain, mutta tälleen voi tehdä farmeja tosi helposti. Siis semmoista asioita, että joku haluaa, että sä haluat paljon gemejä, niin ne laitat vaan sinne, niin ne rikkoo sen varmaan. Mut sun pitää aina maksaa niille. Sun pitää aina ja ikuisesti maksaa niille ihmisille. Mun pää vähän tuolta. Mutta tässähän voisi olla tää video, jos niin muistakaa tykätä, kommentoida ja pilatkaa mun kanavani. Ja niin, tää olisi tässä. Moikka moi moi. On sanonut aina moikka moi moi. Hippa.